Hei muru, nyt ollaan käpykodissa. Tulin just sisään. Tässä on meidän ihana eteinen. Siinä oli tommonen räkki, mikä on kiva. Tuohon tarvii vain jonkun kiva juttu. Sitten tässä on pelikappi. Nämä on aika isot itse asiassa. Ne ei niin korkeat, mutta nämä on niin melkein yhtä leveät. No en ihan yhtä leveät, mutta jotain semmoista. Mutta nämä on siis tällainen rakennettu näihin lattioihin asti kiinni. Että saas nähdä miten siirretään, vai siirretäänkö. Mutta sitten täällä on käpyvessa. Käpyvessa. Tämmönen. Käpyvessa on itse asiassa aika siistin näköinen ja siistis kunnossa, että tähän nyt olisi ollut kelvannut meille. Tai siis se toinenkin. Sitten täällä on kaikkialla tämmöisiä ei saa polttaa tupakkaa merkkejä. Ja sitten täällä on tää meidän, olisiko tää nyt 3,5 pitkä. Ja sitten meidän tuplaleveä sänky mahtuu tonne parvelle. Yeah! Ihanaa! Patja parvelle, sinne murut menee. Tossa on meidän pesukone ja jääkkökaappi. Jääkkökaappi pitää ottaa päälle. Se taitaa ollakin päällä, se on vaan hiljaisella. Joo, tää on ihan päällä. Oho. Tää on vähän irti. Ei voi mitään. Ja voidaan katsella jääkkökaappi, mutta siinä on meidän mini-jääkkökaappi. Mahtavaa. Me saatiin hei lamput kaupan päälle, joten täällä on vähän valoakin. Sängyt on kaikki poissa, joten that's kinda great. Ei tarvitse purkaa mitään, että päästään heti hommiin. Että ollaan meidän alakerta. Ja Erikin pippuri. Niin. Semmonen. Sitten käpykoti numero 2. Eli tuhmulihuone. Me saatiin ihan sikana avaimia. Tsekkaa. 4 avainta tähän asuntoon ja 3 alakerran avainta. Huhhuh. Sitten meillä on kakkoskämppään kanssa avaimia. Eikö tää koti vai? Hetkinen. Meillä on alakerrassa muuten summeri. Ja sit tommoset ei-eksekki-avaimet käy tonne alakertaan. Himpura menee vähän tässä säteessä. No niin, kakkoskämppään on 2 avainta alakertaa ja yläkertaa. That's cool. Ne on siis eri sarjaa nämä lukot. Ja tää on tämmönen. Täällä on myös tilava käpyhuone. Tää on melkein periaatteessa samanlainen, tässä ei vaan eteistä. Et muuten tää on identtisen kokonaan suunnilleen. Tuohon mahtuu sohva. Tonne kulmaan telkkari. Ja telkkaripöytä saattaa mahtua tonne alle, jos hyvin käy. That's kinda cool. Ja semmoista. Tuolla on Hannun käpyparvi, sinne mahtuu tuplasänky pitkittäin, että sinne voidaan varmaan se sun patti laittaa ja sitten jotain fatboyta-turvaa. Mutta niin toi parven, kato nämä portaat on tossa. Mikä tää on? Ne on tuolla niinku kulkuaukon keskellä. Tostahan se jatkuisi toi seinä. Et sitä täytyy miettiä sitten, että pitääkö toi parvikin purkaa. Siitä voi tulla ehkä kaappi. Ja sitten ilmeisesti täältä tulee meidän putket sisään, joo. Täällä on putkien sisääntulo. Niin. Semmosta. Että tähän joku patenta sitten, kun on sen aika. Eiköhän tästä kotitu. Niin. Siinä tuhmulihuone ja käpykoti. Tippedi. Moista moro. Älä tupakoi.